lehetett, hogy mi jók a pillanat. Toisaalta tuomarina Georg Meissner. Ja toisaalta tuomarina Markku Nygård. Ja näin toisaalta paikallaan ja sitten lähdetään kävilleen kohti kilpailuja. Esimerkiksi laitolakin 8 tuli selkä uinti ja sillä ikäluokat olivat 13, 14, 15 naiset yleinen sarjassa ja sieltä uinti ja yhdessä 4 erää tiedossa. Ensimmäisen erään valmistautuu radalle 1 Anastasia Patrova, Kenjärvi Kaiku, radalle 2 Emil Majors, Vaasa seura, radalle 3 Juuli Kinnunen, Sirpi Jyväskylä, radalle 4 Henna Moilainen, Kempinen Pyrintö, radalle 5 Iida Rantala, Vaasa Luima seura, radalle 6 Jessi Henna Virta, Oulun uinti, radalle 7 Emma Jormanainen, Vaasa Luima seura ja radalle 8 Mimmi Eriksson, Vaasa Luima seura. Ja muistakaa huomioon jälleen ylilähdöt käytössä, joten tulkaa tuolta maaliin, tuolta lähdöstä tuonne maailmantulualueeseen. Ja pitäkää kiinni rannan köyhästä, me annetaan seuraavalle erälle startti rauhaa. Kaanis Rantti selkoitetaan minuutin kulkuvaihdus liikenteeseen ja laittaa nähtäyskummia päästään paikalleen ja sitten kohta lähdetään 4 kansallisen kauttia naisen puolen liikenteeseen ja sitten jatketaan kansallisen kauttia miesten puolella. Ja me jätetään valmiita kohti kipolle ratamista. Erittäin paljon vauhtia tähän suuntaan avionsoon, vauhtikaruute ja tsenttiä jokaiselle. Ja sitten ensimmäinen vastaantelee selkäyden liikenteeseen, sen sijaan kärkeillä kempillä pyrinnön kuneilla voilla, niin kolme 18 päästä kyllä, vaikka oli vastaantelee selkäyden aikaisemmin. Vastaavan selkäyden se tulee seuraavalla tuolla paljon olla aikoja, ja ensimmäisenä kertaa lähtee, että 18 selkäyden ja vuoteen uimaan. Tietenkin vastaantelee kanssa kautta ja nähdään ensimmäisessä erässä. Ja sitten tullaan lopussa Tantri kärjessä oli Virvi Kolaikin Majors, vaan suurkoista meni 1.17. Ja sama tahti jatkuvissa Tantri tultaessa. Majorissa taas paina aika kuin ole, että tästä nähdään jättillä uusi tilasto on ollut hänelle. Majors käyttää 75-52, ja Mahmoud tulee käyttää Rolle Kansan, Kimi Eriksson. 1.30-38, 3.30 asti Tantri Nolla, Kimi Kajusta 1.30-29. Sitten esitetään seuraava erää, mutta uimaa näin yksi Iida Heivo, Oulun uinti, ja taas Iida Lauttanen on Lohe, Rena 3, Viikki Kyrkisä on Vaasa Oulun seura, Rena 4, Eilen Puolet, Vaasa Oulun seura, Rena 5, Juhana Lehto, Vaasa Oulun seura, Rena 6, Iida Kisilä, Kempeen Pyrittö, Rena 7, Siiri Viikka, Vaasa Oulun seura, Rena 8, Iida Heivan, Siirika, Vuokatti. Ja sieltä on mainostunut viimeistä kansalle kuitenkin siitä, että käytetään kulttua avumaan soulussa voi muuttaa tämä hyvä alkoa ja tulla jotain esimerkiksi lajiin. Saadaan nyt aikaan 1.25.92 ja tästä loppua tulee vähän niin kulttua, että kannattamisen kauniin ja voi tehdä seurassa. Eli mainos vaan kulttua, että on siis 3.89. Tämä on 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 3.89.
korkeana maalineen. Jormunan maalista on 68. Heti kurveilla on 2 kiinnikko, petonta, ihmisyys, ennen kuin juoneen, juuri 5, siirin kiinnikkaa, vielä ilmassa, 2, ennen kuin.